omalta alueeltaan. Vierasjoukkue lähtee rakentamaan hyökkäystä, mutta vaihto pahasti kesken. Zedlak tulee kuitenkin juuri sopivasti vaihdosta. Ja näin vierasjoukkue saa mylläkkää päälle. Zedlak näkee toiselta puolella Kaarelan ja komea maali tulee tästä. Komea kavennusmaali tulee vierasjoukkuelta. Mittainen murellaan luistelu kilpailuun. Tulee sieltä miljoonaa ohi Mannisen. Aina Patrilan murat ovat ihan väärässä sarjassa. Pelaa kun palo hakee siihen. Saapu Kivisille paikan. Ja nyt on kiekko vaan tämän puolustus sitten aivan unten mailla. Ja Saku Kivinen ohjaa siitä pelin tasoihin yhteen yhteen. Saku Kivinen maalaa tämän kauden 10. maali. Rantanen laukoo, Korpela tiputtaa eteen ja sitten Muuberilla melkein tyhjä maali, mutta yli menee. Siinä oli hyvä hyökkäyskontki joukkueelta. Dolgo Pjatov ja komeasti tulee ja tekee komean maalin. Kyllä on pehmeillä käsillä varustettu tämä 20-vuotias venäläinen ja se on toinen maali ja upea sellainen.